nyt tässä ajelemassa justiin tallille, tekee aamutallia. Ja tehdään tämmönen pieni postaus tästä asiasta, että mitä mä siellä teen ja muuta, että tässä ajelee ja ollaan jo ajelemassa. Mä käyn tuossa tankilla vielä ja katsotaan minkälaisella tuulella he paatoo, kun pitäisi 7 olla tallilla yleensä aamutalli aamuina, mutta nyt vähän mulla tuo herääminen venähti, että kello soi ekan kerran 5:30 ja heräsin vasta 5:15. Vähän väsytti, mutta no niin, eli nyt ollaan perillä. En mä oo kuin 11 minuuttia myöhässä. No se on vaan kun meille hevoset on tottunut aina saamaan ruuat siinä 7 ja 7:30 välillä. Niin se on vähän siinä mielessä myöhässä, mutta tosi kiva keli taas, kun sataa räntää ja ihan hyvä aamupuris. Stoppi alkanut. Enkä mä näy nyt kyllä kamerassa, mutta ei haittaa. Meillä kissatkin valmiina. Kissa. Huomenta, lady. Huomenta. Huomenta. Täällä on Mari. Lokistakin ennestään jo tuttuja. Kävin laittaa Petterille tänne vähän valoa ja pääsemme. Petteri oli pötsköttämässä vielä. Terve! Tää äijä. Petunia. Elikkä aamusella ennen noita rehuja annetaan tonne patteralla tonne siivu. Meinaa tonne karsinaan. Ja sillä väliin sillä väliin sitten laitetaan vedet tarhoihin. Kattokaa nyt. Kattokaa. Ai että taas on niin kiva tulla töihin, kun täällä suuret saalistajat. Niin, otan se aarteita tänne pitkin tallilattiassa. Niin. Laitetaan vedet tarhoihin ja tänne valot. Tuolla on tallinpitäjän tai tallin omistajan hevosten pihatto. Se pitää. No missä ne pitää? Omia hevosia. Että me mahuttiin tonne talliin. Siinä on yksi tallinpitäjä hevosista. No niin, eli tässä on nyt sitten aamuruokaa nyt sitten nakataan niin, että keksii vähän tuutta. Petkulle ja siellä
Marin. On hienoa tökkä sinulla siinä. No, terve! Mä oon tehnyt aina silleen aamussa, että Petterille ensin, kun se lähtee aina pihalle ensimmäisenä ja se tulee aina sisälle ensimmäisenä. Minäpä sinne. Kulkee tässä Kalle ja tarhojen veneen ensimmäisenä aina. Ei, mutta sai kanaruuatkin. No niin, eli tulepa Mari. Vein äsken ulos ennen Maria ja heinätkin kävin nakkaamassa ja tulepa Mari. Kävin nakkaamassa jo tarhoihin ja kävin Marin tästä. Katsotaan tekeekö se mulle pienet jujutukset, mitä se yksi aamu teki, että sain justiin porttia kiinni, niin Tamma päätti sitten livahtaa sitä portin rakosesta tonne pellolle, mutta se on onneksi niin hölmö Tamma, että kyllä se aina takaisin tulee, kun sille tarpeeksi vaan kehtaa ärähtää, niin kyllä se sieltä sitten takaisin ihan omin avoin juos takaisin tarhaan ja sitten piti parit pieruloikat siellä, mutta käytännössä tää on just tämmönen, että kun ei ollut silloin, ja mulla oli silloin pitkä tauko ollut aamutalleesta, niin se vähän kokeili taas, että missä mennään. Että tää on vähän kipakka Tamma, mutta eiköhän tää aamu nyt tästä. Katsotaan miten tän kanssa nyt käy, että Petteri tuolla jo hätäisenä odottaa kaveria. No niin, eli nyt mä oon elämässä tässä kotia. Puhelin alkoi reistailla tuossa talli viimeisillä hommametreillä. Eli sitten siellä mä tein vielä se, että mä vein loput hevosut ulos Marin jälkeen ja kävin laittaa sähköt päälle, ottaa tarhoille osoittava valon pois. Niin mä lakasin lattiat ja laitan paikat kondikseen. Että on mukavampi pomo tulahtaa sitten iltapäivällä tekee päivätallia. Ja voin sanoa, että puhelin on syvältä, koska tää sammuilee koko ajan. Ehkä sitä voi toivoa sitten synttäreillä, onko vähän parempaa kameraa, missä on videokuvausmahdollisuus, että mun vanhassa järkkärissä ei ole videokuvaa toimintoa ollenkaan, niin se on siinä vähän huono. Sillä tulee kyllä ihan ok kuvia, mutta se on niin vanha, että se on varmaan aika vaihtaa uuteen. Ja kiva, jos jaksait katsoa loppuun saakka. Ja pahoittelen, jos tää vähän sekavaksi tuli. Tää puhelimen kanssa pelleili vähän tällaista, että muistit loppuu ja pitää vähän teknisiä ongelmia korjalla aika paljonkin, mutta toivottavasti tykkäsitte. Laittakaa kommenttiboksiin palautetta, hyvät ja pahat, niin otetaan niistä onkeen. Ja tosiaan oli silloin, ajattelin, että jossain vaiheessa tekisi iltatallissa jonkunlaisen postauksen, kun nää tosiaan on näitä
4 vuotta vanhoja, eli vanhoilla työtalleilla, missä ollaan oltu ne sieltä ajoilta. Et nyt tuolta uudelta vois kans tehdä, jos teillä vaan kiinnostusta on. Mutta kommenttiboksi laulamaan. Kaikki palaute on tervetullutta. Mä oon niin sarkastisen hyvä näissä videoissa, että mä lähden juomaan aamukahvit ja katsoa mitä tytöt tekee. Maria siellä on kuumeessa. Ne on järkyttävässä yskässä. Ja Miia nyt on vielä terve. Saa nähdä, että miten kauan se on terve. Tää lapsiperheen arki niin ihanaa. Mutta palaillaan tuolla blogin puolella. Kiitos tosiaan kun katsoit. Ja kerro palautteesi ja mielipiteesi, niin otetaan tästä sitten onkeen. Että jos tykkäsit, niin hyvä. Ja jos et tykännyt, niin laita palautetta. Mä koitan saada sitten ongittua sieltä ne vinkit talteen ja tehdä sitten jatkossa ehkä vähän fiksumpia tai ehkä ensinnäkin ehkä paremmalla kalustolla. Tää on oikeasti aika, en viitsi sanoa sitä rumaa kirosanaa, mutta tiedätte kyllä, että aika peestä yrittää 16 gigaan muistisella iPhoneilla jotain tusertaa. Että jos olisin tän tajunnut, niin olisin ostanut suoraan 32 gigaa. Hyvää sunnuntaita kaikille. Ja tosiaan blogin puolella jatketaan. Heippa!